Rakkaat ystävät, tervetuloa tänne messuun pitkästä aikaa Päivin kanssa. Mun nimeni on siis Martti Poukka ja Päivi Poukka on täällä meille lähetyshetkeä pitämässä messun jälkeen. Ajelimme tänään Helsingistä ensin Imatralle ja sitten tulimme tänne hyvissä ajoin. Ja nyt olemme aloittamassa lämpimän päivän messua täällä Armonkalliolla. Ja tämän päivän aiheena meillä on ensinnäkin kirkollisen kalenterin mukaan on 11. sunnuntai helluntaista ja päivän aihe on etsikkoaikoja. Ja tämän verran luen käsikirjasta: Jumalan oman kansan historia osoittaa, että elämässä on aikoja, jolloin ihminen ja ihmisyhteisöt erityisesti joutuvat ratkaisujen ja valintojen eteen. Omiin kykyihin, ihmisviisauteen ja omaan erikoisasemaan luottaminen estävät usein näissä tilanteissa kuulemasta Jumalan ääntä ja noudattamasta hänen kutsuaan. Etsikköaikaan pätee sana: jos te tänä päivänä kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydäntänne. Hebrealaiskirje 3.15. Jumala siunatkoon tämän yhteisen kokoontumisemme. Ja Pojan ja Pyhän Hengen nimen. Amen, amen, amen. Herra, olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Rakkaat ystävät, veljet ja sisaret Jeesuksessa Kristuksessa. Olemme kokoontuneet Jumalan kasvojen eteen ylistämään hänen armoaan ja uskollisuuttaan, kuulemaan hänen pyhää sanaansa ja pyytämään häneltä hengellemme ja ruumiillemme virvoitusta. Koska Jumala on pyhä ja me olemme syntiset, niin tunnustakaamme syntimme taivaalliselle isällemme, rukoillen häneltä anteeksiantamusta näin sanoen. Syvyydestä minä huudan sinua, Herra. Herra, kuule minun ääneni. Tarkatkoot sinun korvasi rukoustani. Jos sinä, Herra, pidät mielessäsi synnit, Herra, kuka silloin kestää? Mutta sinun on armo, sinä annat anteeksi, että me eläisimme sinun pelossasi. Sen tähden, Jumala, ole minulle armollinen hyvyydessäsi. Pese minut puhtaaksi rikoksestani
ja anna lankeemukseni anteeksi. Sinua vastaan olen rikkonut, olen tehnyt vastoin sinun tahtoasi. Käännä katseesi pois synneistäni ja pyyhi minusta kaikki pahat tekoni. Jumala, luo minuun puhdas sydän ja uudista minut, anna vahva henki. Raamatun sana vakuuttaa, että mikään kadotustuomio ei kohtaa niitä, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Hänen palvelijanaan julistan sinulle synnit anteeksi, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Herra, armahda meitä. Kristus, armahda meitä. Herra, armahda meitä. Kunnia Jumalalle korkeuksissa. Maanpäällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. Jumala Isä taivassa, nyt ylistämme sinua. Rukoilemme. Iankaikkinen Jumala ja Herra, sinä olet evankeliumin sanalla kutsunut meidät kansaksesi ja luvannut meille elämän. Me rukoilemme sinua, johdata meitä hengelläsi niin, että ymmärrämme, missä on turvamme, emmekä hukkaa sinun antamiasi etsikkoaikoja. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Amen, amen. Tämän päivän ensimmäinen Raamatun lukukappale on Jeremian kirjassa luku 18, jakeet 1-10. Jeremialle tuli tämä Herran sana. Mene savenvalajan työpajaan. Siellä saat kuulla, mitä minä haluan sanoa sinulle. Minä menin savenvalajan työpajaan, jossa hän parhaillaan työskenteli pyöränsä ääressä. Jos valmistumassa oleva astia meni pilalle hänen käsissään, hän muotoili samasta savesta uuden sellaisen kuin halusi. Silloin minulle tuli tämä Herran sana. Enkö minä, Herra, voi tehdä sinulle, Israelin kansa, samalla tavalla kuin tämä savenvalaja savelleen? Katso, niin kuin savi on valajan kädessä, niin sinä, Israelin kansa, olet minun kädessäni. Minä voin päättää, että revin, tuhoan ja hävitän kansan tai valtakunnan. Mutta jos se kansa luopuu pahuudestaan,
Minä muutan mieleni enkä anna rangaistukseni kohdata sitä. Minä voin myös päättää, että rakennan ja istutan kansan tai valtakunnan. Mutta jos se kansa tekee pahaa eikä tottele minua, minä muutan mieleni enkä anna sille sitä hyvää, minkä olin luvannut. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Vastausmusiikki. Tämän päivän toinen lukukappale on ilmestyskirjan 3. luvusta jakeet 1-6. Sardeksen seurakunnan enkelille kirjoita, näin sanoo hän, jolla on Jumalan 7 henkeä ja 7 tähteä. Minä tiedän sinun tekosi. Sinä olet elävien kirjoissa, mutta sinä olet kuollut. Herää ja vahvista sitä, mikä vielä on jäljellä. Sitä, mikä jo oli kuolemaisillaan. Olen havainnut, että tekosi eivät täytä minun Jumalani vaatimusta. Muista, kuinka kuulit sanan ja otit sen vastaan. Tarkkaa sitä ja tee parannus. Eilet ole hereillä, minä tulen kuin varas. Yllätän sinut hetkellä, jota et aavista. Muutamia sinulla sentään on Sardeksessa, jotka eivät ole tahranneet vaatteitaan. He saavat käyskennellä minun seurassani valkeissa vaatteissa. He ovat sen arvoisia. Se, joka voittaa, saa ylleen valkeat vaatteet, enkä minä pyyhi hänen nimeään elämän kirjasta, vaan tunnustan hänet omakseni isäni ja hänen enkeliensä edessä. Jolla on korvat, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Yeah.
Tämän päivän evankeliumi on kirjoitettuna Luukkaan luvussa 19, jakeet 41-48. Kun Jeesus tuli lähemmäksi ja näki kaupungin, hän puhkesi itkuun sen tähden ja sanoi, kumpa sinäkin tänä päivänä ymmärtäisit, missä turvasi on. Mutta nyt se on sinun silmiltäsi kätketty. Vielä tulet näkemään ajan, jolloin viholliset rakentavat ympärillesi vallin, saartavat sinut ja käyvät kimppuusi joka puolelta. He murskaavat maan tasalle sinut ja sinun asukkaasi. Sinun ei jätetä kiveä kiven päälle, koska et tajunnut etsikkoaikaasi. Jeesus meni temppeliin ja alkoi ajaa ulos niitä, jotka siellä kävivät kauppaa. Hän sanoi heille, on kirjoitettu minun huoneeni on oleva rukouksen huone, mutta te olette tehneet siitä rosvojen luolan. Hän opetti sitten joka päivä temppelissä. Ylipapit, lainopettajat ja muut kansan johtomiehet miettivät, miten raivaisivat hänet pois tieltä. He eivät kuitenkaan keksineet, mitä tehdä, sillä koko kansa oli jatkuvasti Jeesuksen ympärillä kuuntelemassa häntä. Tämä on pyhä evankeliumi. Armo teille ja rauha Jumalalta Isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Varmaan useimmat meistä on jossain vaiheessa toiminut lapsen vahtina. Se on varsin mukavaa, joskin toisinaan yllätyksellistä puuhaa. Runsaat pari vuosikymmentä sitten sain kokemusta tuosta yllätyksellisyydestä. Vahdittavana ollut pikkupoika oli varsin iloinen, energinen ja utelias vesseli. Meitä oli onneksi kaksi lastenvahtia, joten tuo huoltosuhde oli ihan kunnossa. Kaksi vahtia suhteessa yhteen pikkupoikaan, mutta sekään ei tuntunut riittävän. Kun huomio hetkeksi herpautui, niin jopas oli pikkuvesseli taikonut käteensä terävän keittiöveitsen. Kauhistuneena tein oman pikajuoksulähtöennätykseni ja veitsi saatiin turvalliseen talteen ilman haaveria eikä tullut edes itkun kohtausta. Aktiivisuus on hyvä asia, mutta tuossa tilanteessa vesselin energisyys ei ilahduttanut. Palaan tähän asiaan myöhemmin. Menkäämme päivän tekstiin. Jerusalem on ollut ja on monille pyhiinvaeltajille matkan, pitkänkin matkan, päätepiste, jonka näkeminen etäällä taivaanrannalla saa sydämen hypähtämään ja jalat juoksemaan. Pitkä vaiva on palkittu ja ilo odottaa. Mutta toisin kuin monet pyhiinvaeltajat, Jeesus ei päivän tekstin mukaan hypellyt ilosta eikä puhjennut ylistyslauluun nähdessään Jerusalemin, vaan puhkesi itkuun. Kyse ei ollut inhosta tai vihasta tuota kaupunkia kohtaan, vaan säälistä ja surusta. Kumpa sinä tänä päivänä ymmärtäisit, missä turvasi on? Jeesus näki, että Jerusalemin kaupunki ei ollut ymmärtänyt omaa parastaan, vaikka Jumala oli sille kaikkea hyvää tarjonnut. Jeesus näki laivan kulkureitin olevan pielessä, eikä laivan kansimiehiä ollut hereillä korjaamaan laivan kurssia. Kohta se jo karahtaisi karille. Tilanteessa oli varmaankin jotain samaa kuin jos me lastenvahdit olisimme nähneet tuon alussa mainitsemani pojanvesselin vahingoittavan itseään löytämällään veitsellä. Olisi siinä ollut järkytys ja paha syyllinen mieli. Voi vain kuvitella, millaista vahinkoa ymmärtämätön pikkupoika veitsellä voisi tehdä. Päivän tekstissä Jeesus taas näki toisenlaisen vahingon olevan tulossa.
Hän saattoi henkensä silmillä nähdä Jerusalemin kaupungin sellaisena, kuin se olisi pitkän piirityksen jälkeen vuonna 70 jälkeen Kristuksen. Ja varmasti Jeesus itkisi nykyajankin riitaista ja väkivaltaista tilannetta, josta uutiset lähes päivittäin kertovat tuolta suunnalta. Jeesukselle Jerusalem oli hyvin rakas paikka, se paikka, jossa Jumalan lupaukset toteutuvat. Häntä myös loukkasi se, että temppeliä oli ruvettu käyttämään toisin kuin sen arvolle ja tarkoitukselle sopii, kun sen olisi pitänyt olla paikka hiljentymiselle ja rukoukselle Jumalan edessä, oli sitä ruvettu käyttämään markkinameininkiin ja inhimillisen voiton kahmintaan. Puhdistaessaan temppelin, Jeesus pesi tuon paikan liasta, jotta sen alkuperäinen tarkoitus tulisi näkyviin. Jeesus siis näki, miten asiat ovat, ja tiesi, miten ne tulevat olemaan. Hänen voimakas ja päättäväinen toimintansa ei ollut itsetarkoituksellista uhmaa tai valtarakenteiden pilkkaa, ei erikseen tähdättyä jotain henkilöä tai poliittista puoluetta vastaan. Hän tahtoi tehdä tilaa oikealle poistamalla väärän, kuten lapsenvahtina poistimme veitsen pojulta, johon käteen paremminkin leikkiauto sopisi. Jeesus ei myöskään jättänyt jälkeensä sekasortoa, vaan ryhtyi opettamaan säännöllisesti. Hän kitki pois rikkaruohon kylväkseen kunnon ruisravintoa sieluille Jumalan sanan ehtaa leipää, josta kuulijat saisivat voimaa rukoilla, kiittää ja ylistää Jumalaa sekä tehdä hänen mielensä mukaisia tekoja lähimmäisiä kohtaan. Palatkaamme evankeliumin alkuun. Siitä käy ilmi, että Jeesus tiesi Jerusalemin hävityksen 40 vuotta myöhemmin. Jeesus suri sitä, mutta myös toimi tietonsa mukaisesti. Hän tiesi, mitä odottaa, mutta halusi toimia pahimman välttämiseksi. Tähän väliin haluan kertoa erään vahvasti mieleen jääneen kokemuksen lentomatkalta. Olin runsaat 30 vuotta sitten Kallion laulunimisen isohkon kuoron säestäjänä ja avustajana palaamassa matkaltamme USA:sta. Miamin lentokentällä konetta odottelemassa. Näin kun meidän kone, jumbojetti, rullasi paikalle. Näin, että sen 4 moottoria pyörivät 3 nopeasti ja 1 hitaasti. Onko siinä yhdessä jotakin vikaa? Nousimme koneeseen. Siellä oli sitten joukko miehiä tunkemassa pudonnutta kattopaneelia takaisin paikalleen. Onkohan tämä kone ihan hyvässä kunnossa? Lähtö myöhästyi, mutta lopulta saatiin se paneeli väkisin tungettua takaisin sinne katon sisälle. Pääsimme ilmaan. Jotenkin tuntui töyssyvältä ja notkuvalta tuo meno. Ilmassa kone natisi ja huojui. Olin ehkä virittynyt kuulemaan enemmänkin vikoja kuin olisi ollut aiheellista. Jostain kuului pihinää, onko paineilmalaitteet kunnossa. Olin aika lailla jo säikähtyneenä korvat höröllä siinä vaiheessa. Lähestyimme Lontoota ja sitten säikähdin oikein toden teolla. Kone alkoi syöksyä alaspäin, tutisi ja paukkui, sydän hypähti kurkkuun. Ajattelin, että nyt tämä kone hajoaa ja rukoilin niitä asioita, jotka säikähdyksen hetkellä tulivat mieleeni. Koneen kulku kuitenkin tasaantui ja laskeuduimme sinne Lontoon Heathrow-lentokentälle. Muistan tuon matkan edelleen erittäin selvästi. Se myös hyvin vahvasti muistutti siitä, että huominen päivä, eilen seuraava hetki, ole meillä tarkkaan tiedossa. Tämän elämän aikana meidän ihmisten osa on ottaa selvää asioista, tietää, taitaa, suunnitella, päättää sen mukaan, mitä Luoja on älyä ja avuja antanut.
Mutta muistakaamme se Raamatun opetus, että teemme tämän tahi tuon, jos Herra suo. Elämme kuin veitsen terällä. Ohut on elämämme lanka ja voi äkkiä katketa. Tähän tosiasiaan liittyen muistan erään yliopiston opettajamme lauseen. Tee kaikki ikään kuin se riippuisi sinusta, mutta muista, että viime kädessä mikään ei sinusta riipu. Tämä paljon sisältävä lause muistuttaa meitä annettujen lahjojen käyttämisestä ja kehittämisestä, vastuullisuudesta ja ahkeruudesta sekä laupeudesta lähimmäisiä kohtaan. Toisaalta palauttaa mieleen ihmiselämän pienuuden ja elämänlangan ohuuden suuren Jumalamme edessä. Nöyryttää polvistumaan suuren ja ikiaikaisen ja kaikki tietävän majesteettimme edessä. Hänen, joka on antanut meille elämän ja lahjat ja omaisuuden, hänet, joka meidät myös kerran pois kutsuu ja tilille vie. Tehkäämme pieni ajatuskoe. Mitä tekisimme, jos meillä olisi tieto siitä, että aikaa on vain vähän jäljellä, vaikkapa vuosi tai kuukausi? Tai että kun näemme ystävämme, se olisi viimeinen kerta. Miten se vaikuttaisi meidän ajankäyttöömme, harrastuksiimme, perhesuhteisiimme, tapaamme sanoa näkemin toisille ihmisille? Tätä on hyvä miettiä, sillä se voi hyvinkin olla totta. Siteeraan Eino Leinon runonpätkää kokoelmasta Hymyilevä Apollo. Myös hiljakkoin edesmennyt Vesa-Matti Loiri tätä aikanaan lauloi levylle. Paras aina on sointunsa sommittaa, kuin oisi se viimeisemme. Mutta Jumala on rakastava ja uskollinen. Hän kutsuu meitä tykönsä sanassaan ja sakramenteissaan, ja joskus puhumme etsikkoajasta, aivan erityisesti jossain elämän tilanteessa. Kutsu voi koskea yksilöä tai yhteisöä, kenties kokonaista kansakuntaa. Olen kuullut monelta sotaveteraanilta, että rintamalla rukoiltiin. Jos kuljemme etsikkoaikojen ohi, kyseessä on menetetty tilaisuus. Sen tähden antakaamme Jumalan puhutella meitä, ottakaamme vastaan se armon ja anteeksiantamuksen lahja, jonka hän pojassaan meille on valmistanut. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Jumala kutsuu, vastatkaamme siihen myöntävästi. Rukoilemme. Rakas taivaan Isä, sinä haluat kutsua meidät vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen yhteyteen monin tavoin. Älä anna maailman melskeen ja omien pyyteiden peittää tätä kutsuasi, vaan auta meitä ottamaan kutsusi vastaan, uskomaan Jeesuksen armotyöhön ja viemään kutsusi eteenpäin. Aamen. Tunnustamme nyt yhteen ääneen lausuen kristillisen uskomme apostolisen uskontunnustuksen mukaan. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istui Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Aamen.
rukoilemme toinen toistemme ja yhteisten asioiden puolesta. Pyhä kaikkivaltias Jumala, me kiitämme sinua kaikista lahjoistasi, mutta erityisesti siitä, että pojassasi Jeesuksessa Kristuksessa olet vapauttanut meidät synnin ja kuoleman vallasta. Anna pyhän henkesi varjella seurakuntaasi totuudessa ja synnyttää siinä uskoa ja rakkautta. Varjelle seurakuntasi palvelijat puhtaina opissa ja elämässä. Siunaa hiippakuntamme, piispaa sekä seurakuntamme työntekijöitä. Siunaa se uhrilahja, jonka seurakuntasi tänään antaa. Anna koteihin rakkautta, siunaa lapsia ja nuorisoa, ohjaa kasvatustyötä kouluissamme. Rohkaise rippikoulunuorisoa iloisesti tunnustamaan uskonsa ja käymään pyhällä ehtoollisella. Varjele ja siunaa tasavallan presidenttiä, eduskuntaa ja maan hallitusta. Anna vallankäyttäjille vastuuntuntoa ja oikeamielisyyttä. Säilytä keskuudessamme lain ja oikeuden kunnioittaminen, velvollisuuden tunto, sovinnollinen mieli ja hyvät tavat. Tee kansamme kestäväksi ja olomme turvalliseksi. Siunaa kaikkia niitä, jotka asuvat tässä maassa ja sitä työllään rakentavat. Kaikkivaltias Jumala, varjele maatamme ja kansamme kulkutaudeista, katovuosista, työttömyydestä, sodasta ja rauhattomuuksista. Anna, että eri maailman konfliktipaikoissa sodan keskellä löydettäisiin toisenlainen tapa ratkaista erimielisyydet, että turha väkivalta ja verenvuodatus lakkaisi. Estä työ- ja liikennetapaturmat ja muut onnettomuudet. Anna maan kasvulle suotuisat ilmat. Muista armossasi kaikkia köyhiä ja yksinäisiä, leskiä ja orpoja, sairaita ja kärsiviä, surevia ja ahdistettuja, myös niitä lähimmäisiämme, joiden puolesta nyt hetken ääneti rukoilemme. Ja rukoilemme pyydettyjen esirukouksien aiheiden mukaisesti. Jeesus, auta ja paranna eräs koulukaveri Lieksasta ja vedä häntä puoleesi ja auta hänen jalkojensa terveysongelman kanssa. Ja siunaa siskoja ja heidän terveyttään. Kiitämme jokaisesta päivästä. Rukoilemme Ukrainan puolesta ja rukoilemme sen puolesta, että diktatuuri väistyisi. Siunaa ystäviä Viipurissa ja Pietarissa. Ja rukoilemme kristillisen päiväkodin ja koulun Omenapuun puolesta. Ja rukoilemme erään mummon terveyden puolesta. Sinä tunnet meidän ruumiimme ja voit meitä sen ongelmissa auttaa. Ja kiitos rukous. Kiitämme siitä, että Herra on antanut sisäisen vapauden ja kiitosmielen taivaallista Isää Jumalaa kohtaan ja Jeesusta kohtaan ja Pyhää Henkeä kohtaan. Hallelujaa, näistä kiitämme. Ja vielä rukoilemme Kaarinan puolesta, kun hänellä on äkillisesti tulehdus iskenyt. Isä, auta tytärtäsi. Aamen. Rohkaise ja lohduta näitä, joita mainitsimme, ja anna heille voimaa ja suojaa ja vahvistusta. Ja rohkaise ja lohduta niitä, joita Kristuksen nimen tähden vainotaan. Siunaa kirkkomme ja koko kristikunnan lähetystyötä, erityisesti tuomme Japanin lähetystyön sinun eteesi. Anna, että siellä pienessä kirkossa evankeliumi kuitenkin menisi kylvettäessä eteenpäin ja tulisi kasvua ja elonkorjuuta. Kokoa kansasi kaikista maan ääristä valtakuntaasi ja auta meitä valvoa ja rukoillen odottamaan Herramme paluuta. Elämän ja kuoleman Herta, kun lähtöhetkemme joutuu, auta meitä uskossa turvautumaan siihen, että poikasi Jeesus Kristus on edestämme kuollut. Vie meidät perille kirkkauteesi, missä saamme kiittää sinua iankaikkisesta iankaikkiseen. Amen.
Ja kolehti kerätään Päivi ja Martti Poukan työn tukemiseen Japanin suunnalla Suomen luterilaisen evankeliumiyhdistyksen kautta. Tässä messun jälkeen kerromme tarkemmin, minkälaista työtä olemme sinne päin voineet tehdä näin korona-aikana. Silloin on tekninen tiedonvälitys ja bittivirrat korostuneet, mutta näistä kuulemme hetken päästä. Kiitos. Herra, olkoon teidän kanssanne. Ja sinun henkesi kanssa. Ylentäkää sydämenne. Ylennämme sen Herran puoleen. Kiittäkäämme Herra Jumalamme. Niin on oikein ja arvollista. Totisesti on kohtuullista, oikein ja autuaallista, että me aina ja joka paikassa kiitämme ja ylistämme sinua, pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Hänet sinä olet alttiiksi antanut ja kuolleista herättänyt, että me pelastuisimme synnin ja kuoleman vallasta. Tästä sanomattomasta lahjastamme taivaan joukon ja kaikkien pyhien kanssa kiitämme ja ylistämme sinun nimeäsi. Pyhä Isä, koko luomakunta ylistää sinua kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristin puussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillemme.
Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, morsi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen poluutaan kirkkaudessa. Me julistamme hänen kuolemaansa. Me todistamme hänen ylösnousemustaan. Me odotamme hänen tulemistaan kunniassa. Rukoilemme yhdessä. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Jeesus sanoo, tulkaa, sillä kaikki on valmistettu. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis sinun puolestasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis sinun puolestasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri sinun puolestasi vuodatettu. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri sinun puolestasi. Amen.
Jeesuksen Kristuksen kuulemassa. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis ja veri teidän edestänne annettu ja vuodatettu syntien anteeksi ja antamukseksi. Kätkeköön teidän ruumiinne ja sielunne ja henkenne iankaikkiseen elämään. Jääkäämme Herran armohoitoon. Aamen. Kiitämme ja rukoilemme. Herra kaikkivaltias Jumala, joka teit meidät osallisiksi pyhästä sakramentistasi, me kiitämme sinua tästä armosta ja rukoilemme. Tee meidät myös kaikkien valittujen pyhiesi kanssa osallisiksi suuresta ehtoollisestasi taivaassa. Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta, joka elää ja hallitsee sinua ja pyhän hengen kanssa iankaikkisesta iankaikkiseen. Amen, amen. Kiittäkäämme Herraa. Jumalalle kiitos, alleluja, alleluja, alleluja. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Amen, amen, amen. Amen.
Messu on päättynyt ja pienen ohjelman siirtoketjun mittaustauon jälkeen saamme terveisiä Japanista videoiden ja musiikin välityksellä. Kiitos.